johtoihin valmistautuvat Petra Ansaranta, Saara Niemi, Aara Heiskanen, Laura Lahtinen, Seela Peuralahti, Isa Vehtaoja, Silja Känsäkoski, Sanna-Riitta Räihä, Reetta Kanervo. Alex Lyhman, Kasper Lyts, Paavo Erkinaro, Topi Lukkarinen, Topias Lyko, Tiitus Taskila, Adam Vii, Santeri Teppola, Juho Laatikainen. Erä kolme on 13-vuotiaan ja nuorempien kuuma erä. Radalla 1 Roope Hyvärinen, Kemin työväen uimari. Rata 2 Benjamin Evans, Swimilab Luokatti. Rata 3 Mikael Hyynänen, Oulun Lohe. Rata 4 Kasper Lyts, Swimilab Rovaniemi. Rata 5 Magnus Kuitinen, Oulun Uinti. Rata 6 Vili Rantasuo, Oulun Lohe. Rata 7, Tuukon Ratiu, Svimika Rovaniemi. Rata 8, Tuomas Ronsi, Kemin uimaseura.